Ykki, kakki, kokki. Tässä on herra Heinämäki. On enää 6 päivää jouluun ja 5 päivän päästä on mahtava herra Heinämäki ja Leijona Tuuliviiri elokuvan ensi-ilta. Helppoa kuin heidän teko, kun hommat osaa. Kennostoliiton toimittaja Munamies kävi tekemässä elokuvasta syväluotaavan dokumentin. Tänään näemme tuosta dokujutusta pätkän, jossa elokuvan tuottaja esittelee toimittaja Munamiehelle herra Heinämäen Lato-orkesterin. Lisäksi kuulemme kommentit elokuvan possuilta. Herra tuottaja, missä olemme nyt? Tämä on Lato. Ja saanko esitellä Lato-orkesteri? Rummuissa voimamies Horsman. Kennostoliitosta päivää. Intianin päällikkö Punanata. Kennostoliitosta päivää. Hän on basisti. Kitarassa Tivotein. Kennostoliitosta päivää. Ja herra Pujo. Kennostoliitosta päivää. Herra Pujo on laulaja. Saisitko tehdä ehdotuksen? No totta kai. Voisimmeko laulaa erään laulun? Juu. No joo. Mikäs juttu tää nyt on? Päivää! Olisiko mahdollista saada lasi kylmää piimää? Herra Possuli! Nef, nef, nef! Nef, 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 nef! Tää näet tehdä elokuvasta mitä? He ovat seuranneet teidän touhujanne jo pitkään. Ja mutta tää näet tehdä elokuvasta mitä? Herra Possuli sanoi juuri, että teillä on paljon turhia valoja. Jaa. Sanoko ne niin?